Moikka! Me ollaan Karim ja Saara. Me kerrotaan tänään teille, mikä on ykitesti ja mistä sä voit tietää, oletko sä valmis ykitestiin. Yleinen kielitutkinto, eli YKI, on testi, jolla sä voit todistaa, millä tasolla sun kielitaito on nyt. YKI on virallinen testi. Monet tekee ykitestin siksi, että haluaa hakea Suomen kansalaisuutta. YKI-testin avulla sä voit myös todistaa sun kielitaidon tason silloin, kun sä haet esimerkiksi opiskelemaan tai työhön. YKI-testiä ei voi suorittaa kurssilla, vaan YKI-testi on aina 1 päivän testi. YKI-testiä tehdään määrättyinä päivinä tietyissä oppilaitoksissa eri puolella Suomea. Testipäiviä on noin kerran kuukaudessa tai kerran 2 kuukaudessa. Internetissä sä näet nuo päivät. YKI-testissä testataan kielen 4 osa-aluetta. Puhumista ja kuuntelemista, kirjoittamista ja lukemista. Kirjoittamisen ja lukemisen testi on luokassa. Puhumisen ja kuuntelemisen testi on Kielistudiossa. Sulla on tietokone ja headset ja kuulet äänen tietokoneelta ja puhut puhetestissä nauhalle. YKI-testin voi tehdä 3 eri kielitaidon tasolla. Perustasolla, keskitasolla ja ylimmällä tasolla. Suomen kansalaisuuteen vaaditaan keskitason YKin läpipääsy. Keskitason YKI-testi kestää noin 3-4 tuntia. Ylimmän tason testi on vähän pidempi ja se sisältää myös haastattelun. Esimerkiksi opettajat tai lääkärit tekevät ylemmän tason YKI-testin, kun he tekevät tai hakevat töitä Suomessa. YKI-testin tarkastaa suomen kielen ammattilaiset Jyväskylän yliopistossa. Mistä tiedät? Olenko itse valmis YKI-testiin? Onko minun suomen kieli jo sillä tasolla, että voisin päästä läpi keskitason testistä? Mä olen kuullut, kun jotkut miettii, että mä olen opiskellut jo tämän kirjan tai mä olen käynyt tuon kurssin, olenko mä nyt valmis YKI-testiin? Siitä sitä ei voi tietää. YKI-testiin voi osallistua silloin, kun sä itse käytät suomen kieltä jokapäiväisessä elämässä. Mieti esimerkiksi tällaisia kysymyksiä. Kun sä menet kauppaan tai ravintolaan, käytätkö sä suomea? Jos ravintolassa sun ruoka-annos on huono, osaatko sä valittaa siitä suomeksi? Voitko soittaa terveysasemalle ja varata tai peruuttaa lääkärin ajan? Jos sinulla on kotona ongelma, esimerkiksi vesivahinko tai muu ongelma, osaatko kertoa ongelman huoltomiehelle? Jos sä olet ostoksilla ostoskeskuksessa, ymmärrätkö sä kuulutuksia? Tai jos radiosta tulee uutiset, ymmärrätkö sä jo pääkohdat, tärkeimmät asiat? Entä lukeminen ja kirjoittaminen? Joko sä kirjoitat monet sähköpostisi suomeksi? Jos kotiisi tulee mainos tai vaikka taloyhtiön ilmoitus, ymmärrätkö sä siitä pääkohdat? Jos vastaat näihin kysymyksiin kyllä, olet valmis menemään YKI-testiin. Jos haluat tehdä YKI-testin, mutta tarvitset harjoitusta, sä voit harjoitella YKI-testin varten Suomi-hubissa. Mutta mikä on Suomi-hubi? Suomi-hubi on kielikurssi, jossa on joka päivä monia oppitunteja. Niitä on eri kielitaitotasoilla ja sä voit valita itsellesi parhaimmat. Suomi-hubissa harjoitellaan erityisesti puhumista, mutta myös muita kielen osa-alueita. Noin kuukauden ajan ennen YKI-testin päivää meillä on lisäksi YKI-tunteja. YKI-oppitunneilla sä kuulet, millainen YKI-testi on,
millaisia tehtäviä ykitestissä on. Ja sä saat harjoitella opettajan kanssa runsaasti erilaisia ykitehtävätyyppejä. Suomi-Hubi on kokonaan verkossa, eli online. Voit osallistua sun oma tietokoneelta tai kännykältä, missä ikinä olitkin. Suomi-Hubissa on opetusta joka päivä. Aamulla, iltapäivällä ja illalla myös. Tunteja on myös viikonloppuisin. Tervetuloa Suomi-Hubiin harjoittelemaan ykitestiä varten. Sä voit aloittaa milloin tahansa sä haluat, vaikka tänään. Ota rohkeasti yhteyttä ja ilmoittaudu mukaan. Nähdään siellä.